Tervetuloa taas tänne ottelun jälkeisen tiedotustilaisuuteen VPS FC Lahti, joka päättyi 2-1 täällä Hietalahdessa tänään. Tommi Kautonen, tuttu paikka sinulle, mutta ei nyt tänään sitten Lahdelle kuitenkaan pisteitä herunut, vaikka yritys oli hyvä. No tosta nyt en ole ihan varma, oliko yritys niin kauhean hyvä, mutta tietysti kamppailtiin loppuun asti ja ei sillä tavalla luovutettu missään vaiheessa ja pelaajat laitto sen peliin, mitä tänään niin koneesta irti sai. Ei siinä mitään, että Vepsu oli tänään noille lukemilla parempi, onnea heille voitosta, ei siinä mitään. Oikeastaan niin jos peliä taas sitten jotenkin syvemmälti analysoi eikä vaan lopputulosta, niin kyllä me mun mielestä tänään tämä peli hävittiin niin kuin meidän omassa tekemisessä hyökkäyskolmanneksella. Siitä puuttu riittävä energia ja riittävä liike. Ensimmäisellä puolella saatiin pelattua ihan kivastikin välillä keskialueen kautta palloa hyviin keskityspaikkoihin, hyville alueille, mutta kyllä meillä tänään puuttu jalkoja viimeisellä kolmanneksella. Boksiin ei ollut riittävää energiaa eikä nälkää, eikä ollut tarpeeksi juoksuja. Että oikeastaan sillä viimeisellä kolmanneksella oltiin kyllä liian seisovia. Ja vähän näytty siltäkin, että pikkusen pehmosia. Kyllä. Toki Vepsun johtomaali 1-0 tuli aavistuksen ikävähkösti meidän kannalta. Ja tietysti heti pelin alkuun, niin on se tietysti aina vähän asioita vaikeuttava tekijä, mutta se on tietysti, että niin kuin jo sanoin tuossa, niin ei siinä nyt sinänsä niin kuin hirveästi mitään lannistumista tapahtunut. Toiselle maalille ei sitten, se oli erittäin hyvä viimeistely ja hieno vastahyökkäys. Tämä on hyvä kaveri, tämä Morris on mun mielestä, että todella nopea ja hyvä laukaus. Että se oli niin kuin tosi hyvin pelattu ja hyvin viimeistelty. Siinä ei voitu sille mitään. Kavennusmaali tuli sitten totta kai liian myöhään, mutta eipä meillä tuossa nyt sinänsä hirveästi selkeitä maalipaikkoja kyllä ollut. Ja kyllä niin kuin sanoin jo tuossa, niin kyllä siihen suurin syyllinen on se, että ei ollut riittävää energiaa ja juoksuja liikettä siellä hyökkäyskolmanneksella. Että muuten suht suunnitellusti tuossa saatiin tuossa kentällä futista pelattua, että ei siinä tappion syy, ei ole kenttä eikä tuomarit. Eikä olosuhteet, eikä mitkään sellaiset, vaan kyllä se löytyy siitä, että jalkoja ei ollut tänään tarpeeksi. Kiitos Tuomi. Oka, 3 pinnaa tuli, mitä on lähdetty hakemaankin, mutta ei ne Veikkausliigassa niin helposti tuu nämä pinnat. No tietysti tätähän me on koitettu koko ajan sanoa, että jokaisen pisteen eteen täytyy tehdä kovasti töitä, mutta että meille tärkeä avausvoitto. Tässä sarjan alussa monesti on tärkeää, että avaa pistetili ja toinen tärkeä seikka on sitten avata voittotili ja nyt se voittotili on avattu ja se on tietysti henkisesti tärkeä joukkue. Eli ensimmäinen puoliaika oli vielä vähän sitä viime pelin toisintoa, että oltiin vähän vaisuja, pudottauduttiin liian alas. Lahti pelasi ihan hyvin sen ensimmäisen jakson, mutta voisi sanoa, että toinen jakso sitten oli sitä Vepsua, oli jo väläys sitä Vepsua, mihin tämä joukkue pystyy ja miten me halutaan pelata. Eli saatiin hyvin ylhäältä jo prässiä päälle ja sitä kautta riistoja. Käytettiin koko kentän leveys, saatiin palloa liikuteltua tarpeeksi nopeasti, mitä ei saatu ensimmäisellä puoliajalla. Ja kaiken kaikkiaan niin siinä olisi jo voinut aikaisemmin ratkaista muun muassa näitä erikoistilanne ja niiden jälkitilanteita oli, niin ratkaista tämä peli. Mutta niin kuin sanoin, Lahti pelasi hyvin sen ensimmäisen puoliajan. Me tietysti kun päästiin johtoon, tärkeintä oli, tiivisti puolustettiin. Ja eihän Lahti montaa maalipaikkaa saanut ensimmäisellä puolella eikä toisella puolella. Et siinä mielessä niin joukkue hoiti sen puolustuspelin tyylikkäästi, kun päästiin johtoasemaan. Ja se on yksi tärkeä pointti myöskin. Mutta se, että ilahdutti varsinkin toisen puolijan pelaaminen, että se oli vahvaa, vauhdikasta ja jo paljon sitä, mitä halutaan näyttää ja mihin pystytään. Täytyy muistaa, että tämä oli vasta 3. peli liigan alusta ja kuitenkin 2 niistä peleistä on ollut tämmöisellä kentällä, mikä on erittäin raskas ja mikä ei suosi sitten kaiken tyyppistä pelaamista. Mä uskon, että peli
paranee tämän tyyppiseksi kuin tämä toinen puoli aika, kun pelejä tulee lisää tässä. Ja ainut ongelma, että pieniä kolhuja tuossa alkaa olla, että kyllä siellä moni pelasi äärirajoilla, että siellä on nyt sitten nivusia ja kaiken näköistä, kun pehmeät alustat on, niin tuossa täytyy torstaan kapin peli sitten katsoa vähän, että huomenna laskee soturit, että ketä on kunnossa. Mutta niin kuin sanoin joukkoille, tärkeä voitto, tästä matka jatkuu. Olisiko lehdistölle jotain kysymistä tässä vaiheessa? Sen verran on yleisesti ottaa, että täällä aika paljon tehtiin tänään töitä, että tuo kenttä saatiin pelattavaan kuntoon. Että se ei tietenkään ollut tappio eikä voittojen syy, mutta miten se noin yleisesti ottaa vaikutti, että aika pehmeähän se oli ja raskas. Kyllä siinä jalkapalloottelun pelasi niin kuin näit varmaan, ei, ei siinä mitään, ei mun mielestä niin kuin sitä kannata liikaa. Se on, aloitetaan näin aikaisin nämä pelit ja kentät on mitä on ja... Ei me ainakaan haettu siitä millekään syylle, että kun me niin kuin syötellään ja liikutaan, ja ei se ole, niin kuin, ei se ole selitys eikä syy tässä millekään hommille. Ihan sama homma, että tuota, kenttä oli, mikä se yleensä huhtikuussa ja tässä alkukaudesta on, että ei sille voi. Kenttämiehet teki hienon duuni aamulla, täällä oli lunta kentällä ja olisi ollut vielä vaikeampi pelata, että kyllä kenttämiehet teki hyvän työn, mutta ajankohta on mikä on. Ja jos me ajatellaan, että toinen puoliaika, kun periaatteessa oli pelattu jo yksi puoliaika, niin me pelattiin paljon paremmin, niin voisi sanoa, että ei se tietysti kentän syy, mutta raskashan se on jaloille, se on ihan selvä ja se näkyy varmaan huomenna ja ylihuomenna poikien jaloista, mutta kenttä oli ajankohtaan nähden hyvä. Onko jotain muuta kysymistä? Uka, sinä teit aika monta muutosta tähän avauskokoonpanoon. Oot varmaan tyytyväinen. No ensinnäkin on tyytyväinen pelaajien puolesta, että kyllähän esimerkiksi Liian pelasi hyvin topparia, se oli vahva ja varsinkin avauspelissä, koska tämän tyyppinen peli ja tämän tyyppinen kenttä vaatii ehkä sitä välillä sitä suoraviivasta avausta ja sen Liian osas ja tietysti hoiti sen puolustuspelin hyvin ja toisaalta Riku Heinille saatiin arvokkaita minuuttia, että nyt pikkuhiljaa Riku alkaa olla sitten siinä ottelukunnossakin, ei ehkä 90 minuuttia, mutta hyvässä kunnossa ja tuo laajuutta ja tietysti Ville pääsi pelin mukaan, mutta että meillä ei ole sitä yhtä ainoata systeemiä, että vaihtoehtoja on ja niin kuin sanottu, niin pelaajakin pitää välillä kierrättää ja vaihtaa, että tämä on tietysti se vahvuus, että pikkusen löytyy penkiltäkin voimaa. Niin kuin tänään sitten taas saatiin vaihdosta Engströmiä tuorena miehenä sinne, joka toi lisää sitä juoksuvoimaa ja tämän tyyppistä, että tilanne on ihan hyvä ja kiva nähdä poikien puolesta, että homma toimii sitten tälläkin tavalla. Olisiko vielä jotain kysymyksiä? Ei ole. Kiitoksia kaikille. Ei, on. Minnalla on vielä. Nyt nähtiin ensimmäisen kerran nämä molemmat kärkimiehet yhtä aikaa kentällä, Parikka ja Morrissey. Minkälaiset fiilikset Okalle jäi? Nähänkö seuraavassakin pelissä? No, Steveni piti nivustaan siitä ensimmäisen 5 minuutin jälkeen, että en tiedä milloin seuraavan kerran nähdään Steveni, mutta oli positiivinen. Näinhän tätä on alun perin ajateltu, että tämä parivalikko tulee olemaan aika paljon tämän kauden aikana käytössä ja mä edelleenkin uskon, että se tulee tuhosa tehokas parivaljakko ja tullaan varmasti käyttämään jatkossakin. Mutta niin kuin vähän tilanteen mukaan, niin kuin todettiin jo aikaisemmin, että ne kaksi ensimmäistä peliä oli vähän sen tyyppisiä vastustajia, että meidän piti se keskikentän keskusta saada tukkoon ja sen takia tietysti lähdettiin vähän eri tavalla ja nyt sitten lähdettiin eri tavalla, mutta tämä oli tietysti sillä tavalla onnistunut että varmaan jatkossakin nähdään. Eihän nämä Steven ja Jarno on pelannut yhdessä oikeastaan tätä ennen yhden harjoituspeli IFK:ta vastaan ja et siinä on molemmilla ollut ongelmia talven aikana, niin mä uskon, että se yhteistyö vielä paranee. Se oli jo hyvä, mutta paranee vieläkin, kun pojat pelaa vielä yhdessä. Onko vielä kysymyksiä? No niin, kiitoksia kaikille. Kiitos.